hymyillä huutamaan. Mä olen tervetulleeksi Niia Virtanen, psykologian opiskelija. Niia opiskelee psykologian Helsingin yliopistossa ja hän on ollut aktiivinen koulutuslakossa Forthanian valtauksesta lähtien sekä koulutusten markkinaistamisesta, analysoivassa ja vastustella Hankry Studentsista. Tervetuloa Niia. Hallituksen suunnitelmat koulutukseen kohdistuvista valtavista leikkauksista on synnyttänyt paljon monenlaista liikehdintää. Monet yliopistolaiset on julkisuudessa esittänyt vastalauseensa hallituksen leikkauspolitiikkaa vastaan. Liitot ja järjestöt on laatinut useita kannanottoja. Tälläkin hetkellä kiertää ainakin 4 vetoomusta koulutusleikkauksia vastaan, jotka 100 ihmiset on jo allekirjoittanut. Kaiken tämän liikehdinnän lisäksi mä koen silti tärkeäksi toimia myös muilla keinoilla. Tähän on 2 syytä. Ainakin. Ensinnäkin, mä oon väsynyt vastustamaan koulutusleikkauksen hallituksen omilla argumenteilla. Mä en halua enää kertaakaan kuulla, että leikkauksilla ei saa oikeasti säästöjä, tai ollaan niitä tosi tehokkaita, tai innovaatiot edellyttää vahvaa perustutkimusta, tai jos tunkemme innovaation perseeseen, tunkemme koko Suomen perseeseen. Liian usein koulutusleikkauksia vastustettaessa hyväksytään hallituksen asettamat taustaoletukset, että meidän ylipäänsä pitää säästää, olla tehokkaita ja tuottaa innovaatioita, joista on kaupallista hyötyä. Musta on äärimmäisen tärkeää, että on koulutuslakon kaltainen liike, joka muistuttaa siitä, mistä koulutuksessa ja tutkimuksessa on, tai ainakin pitäisi olla kyse. Yhdenvertaisista kouluttautumismahdollisuuksista sekä tutkimuksesta, joka on riippumatonta poliittisesta ohjauksesta ja elinkeinoelämän intresseistä. Yliopistot ja koulut ei ole virtaviivaisen tehokkaita yrityksiä, joiden ainoa tarkoitus on myydä koulutusta ostokykyisille asiakkaille tai tuottaa yritysten tarpeisiin sopivia innovaatioita. Toiseksi, kannanotot, vetoomukset, nimilistat ja julkiset puheenvuorot on kaikki tärkeitä tapoja vastustaa koulutusleikkauksia. Mutta ne ei riitä. Se ei riitä, että meitä kuullaan. Ei edes se, että meitä kuunnellaan, meidän kanssa keskustellaan tai meiltä pyydetään anteeksi. Millään näistä ei ole mitään merkitystä niin kauan, kun meillä ei ole tosiasiallista päätösvaltaa meitä itseämme koskevissa asioissa. Pahimmillaan näillä keinoilla annetaan meille vain näennäinen vaikutelma siitä, että me oltaisiin mukaan osallistuttu päätöksentekoon, vaikka päättäjillä ei ole minkäänlaista velvollisuutta ottaa meidän kantoja huomioon. Koulutuslakon avulla me voidaan ottaa itsellemme se valta, mikä meille kuuluu. On turha odottaa, että meitä voi leikata, että meillä voi valetella ilman mitään seuraamuksia. Me jäädään lakkoon. Me pysäytetään teidän rakas innovaatiotehdas, koska se on meidän ainoa keino tasoittaa nykyistä neuvotteluasemaa, jossa meille vaan sanellaan päätöksiä ja vaatimuksia. Koulutuslakko toimii kaikilla koulutuksen asteilla, varhaiskasvatuksesta yliopistoihin. Tämä on tärkeää siksi, että nämä leikkaukset ja muutokset koskevat koulutuksen kenttää kokonaisuutena. Koulutuksen yrityistiminen ei näy ainoastaan yliopistojen pitchauskisoissa ja slush-osallistumisessa, vaan ne peruskoululaisia opetetaan yrityskylissä olemaan oman elämänsä toimitusjohtajia. Kaikenikäisten huomiointi on myös toisesta syystä tärkeää. Nykyiset päiväkotilaiset ja peruskoululaiset on huomisen amiksia ja yliopistolaisia. Vaikka mä en enää pari vuoden päästä ole ainakaan perustutkinto-opiskelija, mä haluan, että tuleville perustutkinto-opiskelijoille opiskelijaelämä on parempaa kuin mitä se mulle oli. Mä en ensisijaisesti ole mukana koulutuslakossa sen takia, että mulla olisi just nyt helpompaa, vaikka esimerkiksi inhimillisempi toimeentulo olisikin ihan tervetullutta. Mä oon mukana siksi, että tuleville opiskelijoille olisi ylipäänsä mahdollisuus kouluttautua ja opiskella vielä paremmassa koulutusjärjestelmässä kuin siinä, jonka mä kävin läpi. Koulutuslakko!
is for the children. Kiitos. Kiitoksia Niina. Hei, mä tiedän, että lähteekö se sitä antaa? Lähteekö se vielä, niin mä antan. Lähti anteeksi aina. Hei, seuraavaksi annetaan ohjeet seuraavasta marssista ja mitä sitten sen jälkeen tapahtuu. Tervetuloa Antti.